Morjesta vaan kaikille, se on Tatsu täällä. Ja nyt me pelataan Five Nights at Freddy's demoa. Näet, mä oon pelistä. Tää on tämmönen. Hello? Hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. I actually worked in that office. Tekkaalla. Halua kuunnella sitä. Toi on Puni. Chikku. Freddy ei liiku. Chikku ja Bunny lähtee ensimmäisessä yössä ja mä oon niin vitun pusi, että mulla on täällä kaveri vieressä. Mä en kerro hän nimeä, koska hän tappaa mua. Joo. Nyt tää on tällainen, pitäisi kerätä. Tää on vähän creepy-peli. Mä suunnilleen hyppään niin maktoa tähteen joku. No, ei sillä voi mitään. Toivottavasti ei lagaa paljon toi video. Haluaisin, että ei. Houtellaan kahteen, että... Kattokaa sitä. Tuossa on easter egg. Joo, toivottavasti nää äänet ei oo tarpeeksi liian kovalle. Ääneni. Näin. Täältä lähtee kettu, se ei lähde ekas yöstä. Tiedän. Tää tulee täältä. Ja tää kaksi tulee täältä. Eli mun pitää täältä katsoa, että voi laittaa täältä. Tule kiinni. That. That. Käyttää valoa. Työntää puolilla. Joo. Odotellaan tässä nyt kahteen. Tuttu, en mä lyö sua. Come on. Mä pure. My lucky day on tossa ja... Aika creepy. No, mitä muuta niin. Yks A. Kahdelta lähtee Puni. Mä teen tästä ehkä 2 osaa. Kuvaa ja sitten muista mä saan. Kuvailen sitten toisen yön. Tässä näin ja aha, nyt on 2 aikaa. Ei oo vanha. Bunny lähti liikenteeseen. Moikka, Bunny! Terve! Meppä takaisin sinne, niin hyvin menee. Juu. Heti kun en kahtonut, niin heti lähdet liikkeelle. Voi vittu, minä ei... Mitä vittua? Jaakeli. Anni, pysy siinä vaan 3 tuntia. Pysy vaan. Ei sun tarvi lähtee. Kanankaan ei tarvi lähtee. Pakot. Ei vittu pakko. Se Bunny. There you are. Mene takas sinne 1B:hen, et sä sitä kammarista mihinkään pääse. Tatsu nyt ihan niisistä he. Kana! Niin Kana lähti! Käsi
siellä vaan, ei teidän tarvitse tulla tänne. Ei teidän tarvitse. Ei tarvi. Pysy siellä vaan. Pysy vaan siellä niin. Haluan tietää missä se kana on. Oi vittu! Tän takia tää on pelottava peli. Oh! Ei enää ikinä! Ei vittu ikinä! Ei! Ai paska! Niin! Ai vittu! Ei vittu! No, eiköhän tää video ollut tässä. Kiitos kun katoitte ja jättikää tykkäys jos piditte. Jos haluatte lisää, niin kommentoikaa. Ja mitä kannattaa parannella, kommentoikaa. Se on ensi videon. Morjesta!